Moi! Tämä on meikki Tuto. Mä teen tämän meikin, jossa on pikkusen hopeista tuiketta tuolla smokey eyessa. Ja samalla tää video on mun kilpailuvideo Maybellinein Who's Got The Look-kilpailuun, jossa palkintona voi päästä New Yorkiin muotiviikoille. Wow! Joten mä tarvitsen siihen teidän apua. Koska minä haluan ihan hirveän kauhean kamalasti päästä New Yorkiin. Eli jos voisit ja viitsisit, jos tykkäät videosta, vaikka et tykkäiskään, mut haluat silti olla tosi kiva. Niin mä laitan tonne linkin alas, jota kautta pääsee äänestämään minun videot. Okei, pääsee sieltä äänestämään muitakin videoita. Mut musta olisi ihan hirveän kiva, jos äänestäisit mua. Koska mä oon niinku, siellä on hirveästi sellaisia tosi aurinko. Koska kilpailussa on mukana hirveän suosittuja blokkaajia, joten minä tarvitsen jokaisen teidän äänenne, jotta minulla on edes mahdollisuus. Siltä varalta, että tämä video ei vielä vakuuta, niin mä aion käyttää seuraavat 11 päivää. Ladatin joka päivä videon, jonka kautta yritän vakuuttaa sinut, että sun kannattaa antaa äänesi juuri minulle. Meillä on tulossa ainakin sellaista niinku Fashion Week Bootcamp juttua. Niinku sort of. Ja sitten on arvosteluja, Maybellin tuotearvosteluja, koska tää on Maybellinin kilpailu ja koska mä käytin tässä meikissä Maybellinin tuotteita jonkun verran, aika paljon enimmäkseen. Ja ainakin blooperit-osio näyttää jo parin videon perusteella, joita olen tätä varten filmannut, niin siltä, että sinne voisi olla materiaalia. Stop it. Josta tulikin mieleeni, tein tällaiset marmoroidut kynnet. Jos haluat nähdä näistä tuton, niin se on myöskin tulossa. Äänestysaikaahan on 12.5. asti ja muilla on jo hirveä etumatka muuhun verrattuna, joten senkin vuoksi minä tarvitsen teistä jokaista. Vaikka mä olen suunnilleen valmis ryömimään lattialla silleen please vote for me. Niin, jätetään se nyt pois tästä videosta ja mennään siihen tutoriaaliosuuteen. Inspiraationa tähän meikkiin minä käytin tätä kuvaa kevyesti. Näytäks mä siltä? Toivottavasti tykkäät tutosta. Mun meikkivoide tällä hetkellä on MAC:in Studio Fix Fluid. Markettipuolelta mun mielestä ehkä eniten tätä voisi vastata Maybellinin 24-hour Superstay, koska se on samalla lailla peittävä ja kestää pitkään. Se ei vaan oikein tahdo toimia mun iholla, koska mulla on sen verran kuiva iho, että se sit korostaa niitä. Mä levitän sen tuohon kädelle silleen, että se on vielä niinku, levitän sen vähän ohuemmaksi kerrokseksi, kuin mitä se tulee suoraan tuolta pumpattuna. Ja sitten siveltiminen on tällainen Sigman kabuki, johon mä otan pikkusen noihin kärkiin. Ja sitten alan tuputella naamalle. Ja kun mä tuputtelen sitä, niin se jää pikkusen vahvempana kerroksena. Älkää laskea, kuinka monta kertaa tämän videon aikana mä sanon pikkusen. Haha, nyt aloit just laskea. Ja iltameikissä se meikkipohja saa olla ihan peittävä. Otetaan Maybellinin Color Tattoo-sävyssä Eternal Silver. Kaunis hopea sävy. Sitten mä otan sitä pikkusen tonne sormenpäähän, sen minkä saa näitten haukankynsien kanssa. Ihan vaan kevyesti. Ja sit aloitan levittää tuosta luomelta, mut nostan sen ihan tänne kulmakarvaan saakka. Uhoana kerroksena tää toimii tosi kivasti silmämeikin pohjustajana, koska se pysyy paikallaan, mut sit siinä on niinku vähän jotain pohjaa, johon luomivärit voi tarttua. Ohut kerros ei liiku tai lähde esim. Luomivakoon niin helposti kuin paksumpi. Ja myöskin koska tää nyt on hopeinen sävy, niin mä en halua, että se näkyy silleen kirkkaasti hopeisena ihan luomelta kulmakarvaan saakka, vaikka siinä kuvassa se kyllä näyttikin hienolta, mutta noin niinku, jos ei oo vaikka supermalli. Se myös tänne alle, sama juttu, antaa pikkusen luomivärille pohjaa, johon tarttua. Luomivärit tulee tänään tällaisista nelikosta, tää on Eye Studio-sarjaa Smokey Eyes -setti, ja sen sävy on Natural Smokes tai Smokey Top. Tässä on nämä värit.
Mä aloitan ottamalla tota vaaleinta. Mä lähden vetämään täältä kulmaluuta alaspäin, että mä saan neutralisoitua sitä hopeaa. Ja sit samalla saan kulmaluulle korostusvärin. Ja sit mä otan pienemmän siveltimen, koska pienempi sivellin levittää tarkemmin ja paksummin. Ja se mahtuu mun sisänurkkaan toisin kuin toi äskeinen. Tällä mä taputtelen tänne sisänurkkaan vaaleata luomiväriä, koska se suurentaa silmiä ja sit se saa silmistä sellaiset tuikkivamman oloset. Lisäksi mä levitän sitä tuossa alaripsirajalla vähän pidemmällekin. Seuraavaksi otetaan tämä ruskea sävy täältä. Ja sit häivytyssiveltimellä suoraan tehdään semmonen utuinen varjostus luomivakoon. Mä haluan sinne pikkusen kissan silmän muotoa, joten mä teen sen ensin kevyesti tonne ylöspäin. Ja sit luomivakoon. Ja sit vaan edestakaisin ja pyörittelevin liikkein häivytetään tota rajaa. Jos on pienet silmät, niin kannattaa valkata pienempi sivelin. Mulla on paljon tilaa täällä, joten siellä voi häivytellä rauhassa suuremmallakin. Jokainen tökkäys uudestaan sinne väriin ja kerrostetaan sitä tuohon syvimpään varjokohtaan tai tuohon noin. Mikä naama. Otetaan lättänä sivelin uudestaan käyttöön ja nyt otetaan tätä kaikista tummaa sävyä täältä. Ja tätä taputellaan tänne ulkonurkkaan. Tai painellaan se kiinni siihen pohjustusaineeseen. Samaten painellaan sitä kiinni tänne sisänurkkaan, mutta jätetään tuohon keskelle tyhjää. Lisäksi mä kiepautan vielä sitä pikkusen tuossa luomivaossa, niin että se yhdistää vähän näitä eri nurkkia. Sitten otetaan tämän saman siveltimen kärkeen sitä tumminta sävyä ja laitetaan se tänne silmän ulkonurkkaan ja varjostetaan sillä toi alaripsiraja. Laitetaan uudestaan tää Color Tattoo täältä ja sit mä käytän synteettistä sivellintä. Ja otan sitä vähän siihen siveltimeen. Ja tällä siveltimellä saa sitten tehtyä sellaista huomattavasti peittävämpää ja paksumpaa jälkeä. Niin kuin näin. Laitetaan se tohon keskelle ja sit taputellaan ja vedellään sitä sillä, että se pikkusen häipyy tonne kohti noita tummia nurkkia. Sitä vielä toinen kerros. Niin Master Drama rajauskynää sävyssä Charcoal Gray, hiilen harmaa. Aloitan rajaamalla tuolta ripsien alta sen silmän sisäluomen. Lisäksi laitan tänne alapuolelle silmän sisäluomelle. Ja mä rajaan myös täällä yläripsirajaa tuolta ulkonurkasta tällä kynällä. Siivoilen tuossa vähän sen noita silmän alusia, eipä sinne ollut juuri mitään tipahtanut. Ja silmän alusille peitevoiteeksi tulee tätä Maybellinein The Eraser Eye. Ja normaalisti siinähän on päässä semmonen sieni, mutta mä otin sen pois ja otan vaan sieltä pikkusen tätä sormen päähän kasta. Puuteroin vähän sen, jotta se pysyy paikallaan. Tämä on Maybellinein Dream Matte Powder. Sitten taivutetaan ripset. Ja laitetaan niihin Maybellinein Rocket Volume ripsiväriä, jossa on tällainen harja. Aika iso. Mutta tää tosiaan lataakin sitten ripsiin volyymia silleen rakettimaisella nopeudella. Siksak, veto, siksak, veto, siksak, veto. Niin tulee tuuhetta. Koska tää on iltameikki, niin mä laitoin ripsariakin aika reippaasti. Sitten viimeistellään kasvomeikki. Ja mä en oikeastaan tarvi puuteria, koska mulla on sen verran kuiva iho ja toi tosiaan asettui jo ihan hyvin toi meikkivöydys silloin aikaa, kun laitoin silmiä. Mutta mä käytän täältä pikkusen L'Orealin Glam Bronze juttusta. Poskipunaksi kautta aurinkopuuteriksi, että mä saan aurinko tulee puunoksien välistä, joten nyt mun naamassa on raitoja, anteeksi. Saan siitä pikkusen sellaista päivettynyttä hehkua naamalla. Otan sitä isolla siveltimellä
Ja nostan poskipäitä, eli jos hymyilee, niin ne nousee, mä vaan oon silleen jo... Lisäksi mä otan tuosta sormella vähän tota vaaleita sävyä ja laitan korostukseksi tähän amorinkaaren päälle. Puulille mä sekoitan kahta sävyä. Mulla on 902 Fuchsia Flash ja 103 Iridescent Rose Diamonds, joka on mun kaikkien aikojen lemppäri huulipuna. Mut aloitetaan sillä Fuchsia Flashilla. Tää on mun mielestä liian tumma huulipuna niin kuin näin dramaattisen silmämeikin kanssa. Joten mä haluan siitä vaan pikkusen sävyä huuliin. Tätä vielä tää siihen päälle, niin sitten mä saan siihen kunnon kerroksen kiiltoon, niin mun kuivat huulet ei näy. Kiitos, että katsoit. Nähdään taas pian. Nähdään huomenna! Okei, moi moi!